Eli täällä aamuisen haastattelussa Jonas Nordman, Jarkko Tammisen Star Show Pressissä. Ja mitä kautta sä alun perin tunnet Jarkon? Itse asiassa totuus on se, että mä tunnen Jarkon oikeastaan tämän Star Show kautta, että mä oon Jarkon muutaman kerran tavannut muissa yhteyksissä muiden ihmisten kautta, mutta en ole ikään kuin Jarkon kanssa aikaisemmin ollut näin läheisissä tekemisissä kuin mitä nyt tämän Star Show myötä, että Jarkko otti yhteyttä ja olin aika otettu ja imarreltu siitä, että ton kaliberin niin kuin lahjakkuus kuin Jarkko niin pyytää mukaan omaa juttuunsa. Mikä sun rooli tässä Jarkon showssa on? Eli kirjoitan, olen osana Jarkon kirjoitustiimiä ja sitten tulen vierailemaan, eli fiittaamaan sitten sinne marraskuun areenakeikalle ja tehdään sitten pieni imitointiduetto. Okei, onko Jarkko imitoinut sua koskaan? Ei oo, eikä mäkään kyllä ole Jarkkoa imitoinut. Mä en itse tiedä ihan näin nopeasti miettiä, että mihin mielestä nyt Jarkossa sitten tarttuu. Ehkä mun pitää Jarkkoa tutustua vähän paremmin, kun pystyisi Jarkosta tekemään. Ja sitten toki täällä on näitä muitakin legendoja, Ruonansuita ja Puotilaa. Mielenkiinnolla seuraa myös heidän manereitaan. Monesti sanotaan, että tuommoiset imitaattorit on vähän omalla tavallaan niin kuin tylsiä imitoitavia, että koska he on tottunut vaan esittämään muita. En tiedä esimerkiksi, mä veikkaan, että musta ei ehkä kovin kummasta imitaattoa saisi aikaa. En tiedä, haaste okay. Heitetty jollekin. No niin, jos Jarkko näkee tämän videon tai muun näistä kollegoista. No, mennään sitten myös muihin aiheisiin. Sähän tulit Putouksessa tunnetuksi myös näistä osuvista imitaatioista, niin onko sä tehnyt enemmänkin imitaatioa sitten Putouksen ulkopuolella? No, en sillä tavalla niin kuin samassa mittakaavassa kuin mitä vaikka nyt Jarkko tai sitten tässä showssa mukana olevat Jope ja Jukka. Et mulle se on ehkä ollut vasta tällainen, niin kuin, en sano, että uusi aluevaltaus, mutta sellainen ikään kuin sillä tavalla niin kuin, uusi juttu, mitä olen ehkä näin kuitenkaan suurelle yleisölle aikaisemmin esittänyt, että tietenkin sitä nyt lapsena ja nuorena on niin kuin kavereille ja peliedessä imitoinut erinäisiä hahmoja, mutta ehkä itse vastaanotan nyt tällaisia niin kuin ensiaskeleita ja pyrähdyksiä tässä maailmassa. Haluaisit tehdä enemmänkin siis? Joo, kyllä, ja nythän tässä on siihen hyvä mahdollisuus. Joo, no sitten Putouksesta vielä, sä voitit sketsihahmokisan 2 kertaa putkeen, niin kumpi näistä voitoista yllätti sua enemmän, tämä ensimmäinen vai toinen jo putkeen? Jaa, no silloin ekalla kerralla mä olin ihan varma, että kissi voittaa, mutta olin mä siitä aika yllättynyt kyllä. Kyllä vaikea sanoa, koska taas tokalla kerralla mä olin ihan varma, että Irma Rönkkö voittaa. Sitten mä jotenkin ajattelin, kun mulle siinä hoittiin ne viikon pari viikkoa, että kyllä sä taidat voittaa, nyt tuntuu siltä, että sä taidat voittaa, että kaikki puhuu siitä sun haamasta, niin mä jotenkin ajattelin, että nyt vaan yritetään niin kuin murtaa henkisesti, että se ei pidä paikkaansa, mutta olin ne molemmat, mä en kummallakaan kerralla kyllä sitä niin kuin voittoa odottanut. Okei. No sit sä kerroit viime vuoden lopussa mediassa, että lopettaisit tupakoinnin ja treenaisit tuohon Helsingin Midnight Runiin, niin onko tupruttelu jäänyt? On. Kohta tulee 3 kuukautta. Okay. Tulee 3 kuukautta ilman röökiä ja on tuntunut hyvältä ja olo on aika energinen. Toivottavasti ihokin näyttää hyvältä, nyt siinä on vähän meikkiä, mutta on ollut yllättävän helppoa siis tämä tupakoimattomuus. Midnight Runin on juossut muutama vuosi sitten, että se on nyt tavoitteena taas sitten tänä vuonna ja ehkä koittaa nyt saada se sellainen niin kuin liikunta muutenkin isommaksi osaksi elämää. Joo, no harva ehkä tietää, että sä oot toiminut myös Iltalehdessä uutispäällikkönä, niin kuinka paljon tämä pesti on opettanut sua toimimaan niin kuin median kanssa? On se varmasti joo. Kyllä tässä koko ajan semmoinen niin kuin miettii, että jos sanon näin, niin se tulkitaan näin. No ei. On se opettanut, mutta on se kyllä opettanut se työskentely, tai sanotaan mediassa työskentely, niin on se opettanut kyllä myös paineensietokykyä. Että se on ollut sellainen ehkä yksi arvokkaimpia juttuja. Ja tietenkin myös erilaisten ihmisten kanssa työskentelyä, kyllä siellä mediamaailmassa ja toimittajissa on aikamoisia hahmoja siellä. Joo.
No sitten loppuun vielä kysyisi, että mitä uusia projekteja sulla on tulossa? Päätit ton Putouksen ilmeisesti lopettaa kahteen kauteen kuitenkin. Joo, no nyt on tää kevät mennyt on Yle Leaksin parissa sitä kirjoittaessa ja sitä kirjoitustiimiä vetäessä. Ja tota niin, pikkusen keikkoja ja sitten tossa syksymällä tulee sitten uusia juttuja, mutta niistä sitten lisää myöhemmin. Okei, kiitos oikein paljon haastattelusta. Kiitos paljon.